Suomessa inflaatio on noussut vuoden 2022 aikana yli 9%, mikä on korkeimpia lukemia vuosikymmeniin. Tämä perustuu Eurostatin ja Suomen tilastokeskuksen raportoimiin tietoihin. Erityisesti energian hinnat ovat nousseet voimakkaasti. Euroopan komission mukaan maakaasun hinta nousi yli 200%. Tämä näkyy esimerkiksi Laajasalon ostoskeskuksen kukkakaupassa, jossa ruusujen hinta on noussut lähes 50%. No, tähänhän vaikuttaa koko maailman tilanne. Meidän ostovoima on, niin kuin monen kertaan on uutisoitu, niin on pienentynyt, vähentynyt, on paljon ihmisiä, jotka on epävarmoja. Ja nämä kaikki vaikuttaa myös tällaiseen tuotteeseen kuin kukka. Kukka ei ole semmoinen jokapäiväinen välttämättömyys, kuten esimerkiksi elintarvikkeet, niin silloin tietenkin haetaan sitä halvinta mahdollista vaihtoehtoa usein tai pikkusen edukkaampaa, mitä on niin kuin oma budjetti ja sit uskalletaan käyttää. Kansainvälinen rahtiliikenne- ja logistiikkayhdistys raportoi, että rahtihinnat kasvoivat jopa 30% sodan ja pandemian jälkiseurauksena. Tämä näkyy esimerkiksi kukkakaupoissa, joissa tuontikukkien hinnat ovat nousseet selvästi. Se on tietysti vaikuttanut sillä tavalla, että meillä on tosi suuri osa viimeisten vuosien aikana kukkakaupoista pienistä yrityksistä on joutunut lopettamaan tai muuttamaan sitä toimintamalliaan kokonaan. Kyllä olen huomannut, että on noussut hinnat. Lisäksi Euroopan keskuspankin korkean nostot, jotka on tehty inflaation hillitsemiseksi, ovat lisänneet lainahoitokustannuksia niin kotitalouksille kuin yrityksille, kuten EKP:n raporteista käy ilmi. Niin kyllä niin huomaa siinä, kun haluaa ostaa isomman nipun niitä ruusuja, että hinta on hivenen noussut. Vaikka elintarvikkeiden hintojen nousu on tasaantumassa, PTT:n ennusteen mukaan ruoan hinta laskee tänä vuonna 0,3% ja nousee ensi vuonna vain 1%.